Hi there petrolheads, welcome back to my channel. In today's video you will see the finish is delayed. We are waiting. We had to wait more than an hour from the scheduled start of the finish. It is cold outside. Winter. Don't go anywhere. Now you have time to subscribe my channel, like this video and write any comment. And you can watch how security guy performs. Let's get started. Luokka ja SM1-luokan voittaja Esa-Pekka Lappi, Enni Mälkönen. Ja sitten me otetaan seuraava auto, eli kakkonen tänään, Lauri Joona, Antti Linnaketo. Ja samoilla aplodeilla kolmonen, Benjamin Korhola, Patrik Öhman. Ja hyvä ralliväki tänään kolmansia SM1-luokassa. Benjamin Korhola, Patrik Öhman, Hyundai i20. Tänään kakkoseksi kiirehtivät Lauri Joona ja Antti Linnaketo, Skoda Fabia. Ja kauden ensimmäisen SM-rallin voittajat Esa-Pekka Lappi, Enni Mälkönen, Skoda Fabia. Sitten on aika ottaa kuvia ja antaa raikuvat aplodit. Siinä on SM1-luokan kärkikolmikko. Ja aplodeja kaikki. Ja ymmärrän, te olette ottanut tunnin täällä palkintojen jakoon, niin ei se aina ihan irtoa, mutta näin ollaan saatu palkintojen jako käyntiin ja sitten kuohujuoman vuoro. Vai jätättekö te ne kotiin? Oi, lähteä se sieltä. Enni pääsi vasta vauhtiin.
very soon I will show you how these 3 teams of racers finish. It will be very emotional and interesting. Kuohujuoma. Aplodeja! Sitten katsotaan, miten kuohujuomat kuohuu tässä luokassa. Ainakin suomalaiset osaa näyttää mallia. Annetaan vielä aplodit. SM2-luokan kärkikolmikko. Sieltä tulee hyvä champagne-suihku voittajalle. Thank you to everyone who watched this video to the end. Check out other videos on my channel, bike trips, unboxings, traveling and much more.